Mulla on Tesla. Okei, mulla on Bemari. Okei, paina tööttiä. Oh my days. Okei, se voi olla Bemari. Paljon sulla on akkuu tällä hetkellä? 67. Kuputa sun rattia. Okei. Okei. Minkä värinen se on? Ota mä kato. Valkoinen. No okei, valkoisia Tesloja kyllä on. Avaa ovi. Okei. Ja sulje se. Okei. No ei kuulostanut kyllä Bemmi ovelta, mutta... Hei, nitistele niitä muoviosia. Toi ei oo kyllä Teslaa nähnytkään. Mitä sä selität? Laita turvavyö kiinni. Mistä sä tiedät, ettei mulla oo turvavyötä vielä kiinni? No, en mä tiedä. Avaa tai laita kiinni. Okei, mä laitan kiinni. Noin. Kuulosti kyllä vähän halvalta, mutta ehkä se voi olla Bemmi. Kummalla puolella sulla on latausluukku? No oikealla. Okei. Jos sulla on Bemmi, niin alkaako sun rekkari B-llä? Ota, mä käyn kattoo. Ota. Kumman auto se piti katsoa? Et jos sun on... Eikö niin mun, joo. Ei ala B:llä. Okei, nyt tulee vielä viimeinen kysymys. Joo. Tää on nyt tärkeä. Jos sulla on Tesla, niin mikä puhelin sulla on? iPhone 16. Okei. No jos sulla on Bemmi, niin paljolla sä myisit se? En mä tiedä. Laittaisin varmaan baanaa. Okei, mä olisin ainakin aika valmis arvaa. Joo, mäkin. Sul ei todellakaan ole Bemmiä. Ja sulla ei todellakaan oo Teslaa. Noni, mä sanoin. Sulla oli Niin, Bemmi. no mut mä tiedän. No niin, totta kai mulla oli Bemmi. Oikeesti. No, sä voitit.